Nyt mä ajattelin mennä kattoo ihan piruuttani, että miltä täältä näyttää. Kai tänne saatana saa mennä. Onko täällä ketään? No, tässä oli oikeesti joskus ravintola. Mä en tiedä, että nää on nyt varmaan purkamassa tätä täältä pois. Purkamassa tätä täältä pois, mutta tää palokii joskus. Ja mä en muista, missä se vitun rafla oikeesti oli. Mistä mentiin sisälle, mutta tää oli yksi saatanan suosittuja paikkoja silloin joskus aikoinaan. Mä en muista, olisiko tuolla jossain ollut. Onks tää jonkun työmaa vai mikä tää nyt vittu on? Puretaanko täällä tätä vai mitä täällä tapahtuu, mutta missäköhän se rafla oli? Jostainhan tänne mentiin sisälle ja kyllä mä täällä itsekin kävin muuten ryyppäämässä. Kävin mä täällä itsekin vetää viinaa. Pahasti on palanut. Olisiko se ollut täällä jossain? Eihän täällä enää mitään niin kuin ole, mutta muuta kuin nämä rauniot. Mutta hitto kun en muista, että missä se oli se, toi piippukin voi tulla alas milloin vaan periaatteessa tosta. Hyvin on piippu siinä vähän vinossa, vinksallansa. Sitkeästi pystys. Mikähän tämänkin on sitten polttanut? Olisiko se ollut tämä se ravintolatila, saatana? Tässä näin. En ole ihan varma nyt se kuitenkaan, mutta hämärästi voisi ajatella, että olisiko tästä tultu sisään tai jotain. Tosta nimittäin, jossain tuolla reunassa oli se, tultiin sisälle, mutta ei se, varapatruunahan se oli joo, paikan nimi. Siitä on hetkinen aikaa. Uskaltaiskohan tosta mennä? Kuinka helposti tommonen kaatuu, saatana? On se siinä useamman vuoden ollut pystys, mutta ei nyt vittis lähteä riskeeraamaan. Vittu, siitä tulee kyllä oikeasti pääkipeeksi, jos se siitä tipahtaa niskaan. Mitenköhän pitkä aika siitä oikeasti on, kun tämä oli käytössä? 90. Mä asuin täällä, saatana. Milloin mä täällä? 97. 97 tää oli vielä toiminnassa tää paikka. 97-98 tää on mun mielestä ollut vielä toiminnassa. Sitten tää palo tää paikka ja siihen meni hyvä ravinteli. Hyvä ravinteli meni siihen. Uskaltaaks tonne käydä kurkistamaan mitä täällä on? Kai sitä sen verran uskaltaa saada. Ei täällä kyllä mitään oo. Tyhjää täällä. Kuormalavoja jotain. Sitäkään ei tiedetä oikein mikä tän poltti tän paikan. Mikä pisti hyvän ravintolan maan tasalle? Mä en muista sitä yhtä vittu perkeleen baarimikkoa vittu. Hän laiha jätkä. Me joskus ryypättiinkin kertaalleen, mutta olisiko se ravintola ollut tässä, saatana? Vittu kun ei muista. Mutta tilaa tässä kuitenkin oli. Tilaa tässä oli ja ei siinä mitään. Nyt täällä ei ole niinku mitään. Tyhjää täysin. Niin se vaan maailma autioituu, saatana. Se on kyllä sinänsä harmi, koska ei täällä herralla enää ole vittu mitään. Tää on tyhjää täys tämäkin paikka. Tyhjää täys tämäkin paikka. Mutta täällä on juotu viinaa, kuulkaas ihmiset. Se on ollut mun mielestä ihan jees toimintaa. Se on ollut jees toimintaa. Vähän sen viinaa naamariin ja sitä rataa.
Mut sitä mä en muista, milloin tää niinku palo, milloin tää niinku loppu, mutta tällainen tästä nyt on tullut. Uskokaa tai jälkää, niin tässä on rafla ollut jo. Siinä on viinaa juotu. Voi voi. Oho. Vähän on ajan hammas päässyt nakertamaan. Mikä toi käytävä on? Toi on kans mulle vähän epäselvä, mikä tää homman nimi tässä on. Mikä tää homman nimi tässä on? Ajan hammas on nakertanut. Ikävästi. Ikävästi tätä hommaa. Oi, oi, oi. Tää on jännä tää tällainen tunneli. Mitä täällä niinku... Mitä täällä on niinku vittu hommailtu? Se menee tonne asti, saatana. En mä nyt sinne jaksa lähteä kävelemään. Mikähän tän optio vittu oli? En muista. Tähän on tällainen jaksettu rakentaa. Mikähän tän tarkoitus ihan oikeesti on? Ollut. On mulle vähän... epäselvää täällä kuitenkin. On epäselvää. On se vähän elänyt tämä paikka. Onko se palannut täälläkin? Kyllä täällä vähän näyttää sitä, että olisi palannut täälläkin. Mitähän täällä on ollut? Ei tonne kyllä uskolla mennä, jos se sortuu, niin siellähän on saa. Vaikkei se todennäköisesti tossa kohtaa sorru, kun siinä kävelee, mutta olkoon nyt kokeilematta. Olkoon nyt kokeilematta. Mä yritän muistella sitä, että mistä tonne mentiin sisään. Kyllä se varmaan tästä pihasta piipun vierestä oli sisäänkäynti joskus silloin. Kun mä tosiaan asuin tossa vieressä ja siihen aikaan muuten vielä pääs tosta radan yli menee. Tai 91-92 pääs ainakin tosta radan yli menee vielä. Siinä tapahtui aika usein liikenneonnettomuuksia ja kaikkea. Mut juu. Jossain tässä se oli se rafla. Mun mielestä se oli varmaan toi aukee tossa, missä mä äsken kävelin. Harmittavaa kyllä, että tällaiset hyvät perinteikkäät systeemit. Perinteikkäät systeemit ei enää pelitä täällä. Maalla. Joo, tällainen on tää paikka. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.